vaikuttamaan Trumpin päätöksiin? Sehän se on, että se on pääosin protestinurinaa. Heillä ei ole enemmistöä kongressissa, mutta se mitä he yrittävät nyt tehdä on kerätä tarpeeksi republikaanien tukea tällaiseen lakihankkeeseen, jolla rajoitettaisiin näitä Trumpin äkkiliikkeitä, eli esimerkiksi tätä, että liittolaisille asetetaan tulleja. Ja toinen asia, mikä täällä tapahtuu, mitä jännitetään, että lähiaikoina pitäisi tulla korkeimmalta oikeudelta päätös siitä, joka saattaa rajoittaa presidentti Trumpin yksinvaltaa näiden tullien osalla, ja sitä päätöstä varmasti myös Euroopassa seurataan jännityksellä. Kiitokset Yhdysvaltoihin ja Sveitsiin, ja pysytään vielä hetki ulkomailla. Yhdysvallat on siirtänyt ainakin 150 terroristijärjestö ISISiin liittyvää vankia Syyriasta Irakiin. Siirto tehtiin sen jälkeen, kun Syyrian joukot saapuivat Al-Holin vankileirille, jota kurdit hallinnoivat vielä eiliseen asti. Leirillä on kymmenkunta suomalaista, eikä Suomi ole tiettävästi siirtämässä heitä. Yhdysvaltojen mukaan Irakiin siirretään kaikkiaan noin 7000 vankia. Pankkien tuoreiden ennusteiden mukaan Suomen talous on lähdössä tänä vuonna vihdoin maltilliseen kasvuun. Geopolitiikalla voi kuitenkin olla arvaamattomia vaikutuksia talouskehitykseen. Politiikan ja talouden toimittaja Joonas Turunen kertoo lisää. Niin, Suomen kasvu jäi viime vuonna nollatasolle. Nyt Nordea nojaa ennusteessaan siihen, että kuluttajien luottamus paranee. Talous kasvaisi tänä vuonna 1% ja ensi vuonna 2%. Kuluttajat ovat olleet hyvin varovaisia. Siitä kertoo 5% säästämisaste. Tänä vuonna ostovoima ja yleinen taloudellinen tilanne paranee. Näin yksityinen kulutus kasvaisi tässä 2 vuonna peräkkäin. Mutta jos säästämisinto jatkuu, jää talouskasvu 1% heikommaksi. Muista pankeista Aktian mukaan vienti ja investoinnit kantavat taloutta. Vientialueesta Saksassa on päätetty valtavasta investointipaketista. Ruotsiin taas odotetaan vahvaa kasvua. Suomalaisille tuotteille olisi siis kysyntää. Samalla Aktia uskoo investointien kasvavan 5%. Myös euroalueen teollisuus on elpymässä. Swedbankin mukaan bruttokansantuote kasvaa tämän ansiosta ensi vuonna jo 1,6%. Geopolitiikalla esimerkiksi Grönlannilla on kuitenkin vaikutusta näkymiin, näin kommentoi Nordean pääekonomisti. Tähän mennessä sinne ei ole hinnoiteltu sisään mitään maailmanlopun kriisiskenaarioita, eli markkinat on pysynyt aika rauhallisina. Ja tämä on ehkä jotain, mitä me ollaan viime vuodesta opittu tai ainakin kopioitu siinä mielessä, että kyllähän tähän epävarmuutenkin tottuu ja siihen turtuu, ja silloin tietysti ne talousvaikutukset voi jäädä yllättävänkin pieniksi. Mutta samaan aikaan pitää mielessä, että tässä puhutaan tietysti tosi isoista ja vakavista asioista. Ja jos oikein huonosti käy, niin silloin tietenkin kasvunäkymät menee ihan uusiksi. Niin, epävarmuus on tällä hetkellä suurta, mutta yritysten näkymät ovat kohentuneet. OP julkaisi tänään kotimaisille suuryrityksille tehdyn kyselyn. Näin on kehittynyt viime vuodesta arvio tuotannon kehityksestä Suomessa. Eli noin 30% näkee tuotannon kasvavan, kun viime vuonna luku oli noin 24. Supistumista taas ennustaa yhä harvempi kotimainen yritys. Moni suomalainen on ihmetellyt, että eikö se talouden nousu koskaan käynnisty. No nyt epävarmuudesta huolimatta vienti kasvaa. Esimerkiksi Yhdysvaltain presidentti Donald Trumpin päättämät tullit ovat siirtyneet lähinnä amerikkalaisten kuluttajien maksamiin hintoihin. Suomen talous kasvaakin nykyisillä ennusteilla euroalueen mukana. Tämä näkyy ohjauskoroissa. Ne pysyvät vakaana, mutta lähtevät nousuun ensi vuoden lopulla. Mutta samalla talouskin piristyy. Suomen ei pidä mennä mukaan presidentti Trumpin kaavailemaan Gazan rauhanneuvostoon, sanovat SDP:n, Keskustan, Vihreiden ja Vasemmistoliiton puheenjohtajat. Esimerkiksi SDP:n Antti Lindtman sanoo MTV Uutisille, ettei Suomi voi osallistua näin epädemokraattiseen hankkeeseen. Suomi ei ole vielä päättänyt osallistumisestaan neuvostoon, johon on kutsuttu myös Venäjän presidentti Vladimir Putin ja kymmeniä muita valtiojohtajia. Muun muassa Ruotsi ja Norja ovat kieltäytyneet kutsusta. Vihreät vaatii jokaiselle 5-vuotiaalle automaattista paikkaa varhaiskasvatuksessa.
Puolue esittää myös lisää rahaa painettujen kirjojen hankkimiseen peruskouluihin, sillä moni opettaja haluaisi vähentää digitaalisen oppimateriaalin käyttöä. Puheenjohtaja Sofia Virta kritisoi ankarasti hallituksen koulutusleikkauksia. Niin Orpon hallitus on epäonnistunut koulutuspolitiikassa ja ministerit kantaa vastuuta siitä salkusta, joka heillä on. Et vaikka opetusministerin kanssa vihreillä on samoja näkemyksiä, joista hän on tehnyt myös hyviä avauksia liittyen vaikka tähän uskonnonopetukseen ihan hetki sitten on sellainen, mitä meidän olisi helppo tukea. Se kokonaisuus on epäonnistunut. Suomessa viimeisetkin lankapuhelinliittymät suljetaan tänä vuonna. Tänään puhelinlankojen pitkä historia päättyi DNAn osalta. Lankapuhelinten juuret ulottuvat 1800-luvun lopulle, jolloin puhe välittyi kupariverkkoja pitkin. Halo? No nyt ei kyllä kuulu enää yhtään mitään. Näin se on. Puhelinlangat eivät enää laula. 144 vuoden ajanjakso päättyy tänään Lahdessa, kun tietoliikennekonserni DNA sulki yhtiön viimeisen puhelinkeskuksen. Juurisyitä tähän on 3. Ensimmäinen on se, että teknologia on 144 vuotta vanhaa meidän ympäristössä ja nämä laitteet, mitä tuossa äsken nähtiin, ne on 80-luvulta. Eli teknologia on vanhaa, niille ei tahdo saada osaajia eikä edes oikein varaosiakaan enää. Toinen syy on, että on paremmat teknologiat saatavilla, eli käytännössä mobiili 5G, sitten kaapeliyhteydet ja valokuituyhteydet. Ja kolmas asia on se, että asiakasmääräthän on ollut laskussa pitkään aikaa. DNA ei ole yksin asialla. Telia lakkautti oman lankapuhelinverkkonsa jo vuonna 2019 ja Elisa tekee saman ensi kesäkuun lopussa. Silloin 2021, kun me aloitettiin projekti, niin silloin siellä oli noin 20 000 lankapuhelin asiakasta vielä niin kuin verkossa kiinni ja noin 30 000 data-asiakasta kupariverkossa. Ja sitten se on vähitellen laskenut, asiakkaille tarjottu vaihtoehtoisia teknologioita, mobiilia, kaapelia tai valokuitua. Vuosi sitten DNAlta eläköitynyt tietoliikennekonkari työskenteli lankapuhelinverkkojen parissa 43-vuotisen työuransa alkuvuodet. Kulunut sanonta "ennen oli paremmin" ei aina pidä paikkaansa. Voi olla jokaisella perheenjäsenellä se liittymä. Sehän on tietysti ihan erilaista. Ennen oli yksi kiinteä liittymä siellä kotona. Lankapuhelimen valtakausi kesti Suomessa 1990-luvulle, jolloin tilastokeskuksen mukaan parhaimmillaan 94% kotitalouksista oli vähintään yksi lankapuhelin. Vuoden 2024 lopulla lankapuhelinliittymiä oli Suomessa noin 150 000 ja niistä vain pieni osa kotitalouksissa. Vankien lisääntyneen väkivallan taustalla ovat päihde- ja mielenterveysongelmien